Mä oon Maarit Räiskio ja me ollaan tällä hetkellä Lohjan Virkkalassa. Tilan nimi on Nyysvidia ja tallin nimi on siitä sitten Stall Nyysvidia. Tämä on 21 paikkainen valmennustalli. Tällä hetkellä hevosia valmennuksessa on 16 kappaletta. Nutrolinja on sekä koirille että hevosille. Ja mä oon käyttänyt koirille ihoturkkiöljyä, hevosille ihokarvapeite ja sporttiöljy. Se on ehdottomasti, sporttiöljy on meidän hevosten suosikki. Koirat saa minun mielestäni enemmän hyötyä tästä ihoturkkiöljystä esimerkiksi kuin mistään omega-kalaöljyistä, mitä olen aikaisemmin ostanut. Ja hevoset on hyötynyt siitä sporttiöljystä todella paljon, koska se on nopeuttanut ihan hirveästi treenistä palautumista. Ja ne ihmiset, jotka hieroo niitä hevosia, kun urheiluhevosia hierotaan, niin ne on tuntenut sen silloin ihan jo alettiin käyttämään niin, että se palautuminen on ollut nopeampaa. Lihakset on pehmeämmät. No, se sporttiöljyn käyttö oli sellainen, joka, kun mä päätin sitä tilata, niin se ylitti kyllä odotukset. Siinä lupailtiin nimenomaan niin, että siinä on erittäin paljon E-vitamiineja ja se nopeuttaa palautumista ja se todellakin piti paikkansa. Suosittelen Nutrolinja sekä koira-ihmisille että ihan harrastehevosille ja urheiluhevosille. Se on ehdottomasti hyvä. No, Nutrolinin kanssa yhteistyö on toiminut todella hyvin. Mielestäni niin, että varsinkin niissä tapaamisissa niin on, kaikki on oikeastaan vähän kuin isoa Nutrolin perhettä.